No niin, terve vaan kaikille. Lada täällä ensimmäisen kommentaarin parissa. Ikinä en oo ennen tehnyt minkään näköistä kommentaaria. Tää on siis ihan ensimmäinen, että älkää nyt kovin pahasti arvostelko tätä. Kyllä tulee paranee vielä luultavasti, jos mä alan näitä tekeen enemmänkin. Tätä asiaa itse asiassa mun kommentaari koskee, eli haluaisitteko te kuunnella mun ääntä enemmän tulevaisuudessa? Pystyisin tekemään näitä kommentaaria melkein joka päivä, koska kyllä nyt yhden pelin pystyy aina pelaamaan ja editoimaan kerkee kommentaarin. Siinä ei kauaa mene, paitsi renderauksessa jonkun aikaa, kun Vegasilla se renderaa. Siinä ei nähty äijää, en tiedä mikä siinä vaivas mua. Varmaan ihan paineissa pelasin tätäkin matsia. PP kädessä. Harvemmin pelaan Submachine Guneilla, mutta sen verran, että nyt suppressori tässä aseessa ainakin on. Snipereilla pelaan useimmin, sitten ACR:llä ja muilla assault rifleillä tulee pelattua aika paljon. Tässä kentässä halusin pelata Submachine Gunilla, en tiedä minkä takia, tuli vaan sellainen olo, että tehdäänpä tästä PP-kommentaari, mutta MP7 tää nyt meni tää homma tässä vaiheessa. Tässä ammutaan vähän jaloista ohi ja kuollaan. Saatiin vähän leveliä, en tiedä monilevunen, taitaa olla nyt 3-8 tässä vaiheessa. Katsotaan ettei bussissa oo ketään, ei taida olla, mennään alas ja otetaan, mitäs ei otetakaan. Lähdetään tänne ja otetaan täältä hipfighterilla. Tän takia mä tykkään PP:stä. Tällä voi ampua, kun on steady aim, niin voi ampua periaatteessa kuinka kauas tahansa hipfighterilla ja saada tappoja aika hyvinkin. Tässä en tiedä mitä aloin tekeen, takaa tuli, tiesin sen, en ehtinyt kääntymään. Tässä nää mua ärsyttää. Teatterista kun rekordaa näitä klippejä, niin tulee tällaisia ihmeellisiä, kun kääntyy nopeasti peliaikana, niin teatterissa ne näkyy ihmen nykimisenä tuolla lailla. Tässä klassissa sekonnärynä Javeliini, en tiedä yhtään minkä takia, siinä oli ainoa kuti minkä mä sillä ammuin koko pelin aikana. Sekonnärynä yleensä mulla MP9, Skorpioni tai sitten USPI sniper-luokissa. Specialist perkkeinä Assassin, sitten taitaa olla, mikä siellä voisi olla. No se nähdään ihan kohta kun tulee. Sleight of Hand, joo, Sleight of Hand on kakkos specialist perkkinä 4 taposta, mutta kun on hardline ihan alkuperkeissä kakkosena, niin tulee 3 taposta hardline ja 1 assassin. Sitten 5 tulee sitreppi, koska on hardline vieläkin edelleen. Ykkösperkkinä mulla on blind eye, scavengeria en oo vielä unlockannut, enkä oo unlockearilla halunnut sitä hommata. Kolmosperkkinä tosiaan steady aim, koska PP kädessä tykkään todella paljon steady aimista ja hipfireista. Flashit, en tiedä, halunnut ärsyttää vastustajia, heitellä niitä joka paikkaa. Fragi, tykkään sitä enemmän kuin Semtexistä, koska jotenkin se tuntuu paljon tehokkaammalta. Taas MP7 maasta, tykkään siitä lähitaistelussa tosi paljon MP7, mutta kauas se mun mielestä kusee. Tässä lähden mettästään äijää. Tajuan, että juoksen ohi kun se meni alas, sitten alkaa vähän ruutu taas nykiin tollaan kun kattelin eri suuntiin. Tällaisessa tilanteessa mä tykkään todella paljon MP7. Näin, tää on todella ärsyttävää teatterissa. Siitä nappastaa näin ja melkein kuoltiin. Tässä nähdään, että mä oon ihan susi näillä Submachine Guneilla.
Sitäkään en viittinyt sieltä enää ottaa, en tiedä minkä takia. Sitten alan neroilee ja ammun tuolta äijää, joka menee just sisälle tolla teeseen putkiloon. Down Turni on siis mappi. En tykkää sinänsä koko kentästä ollenkaan. Eniten ehkä tykkään Villagesta ja vastaavista kentistä. Tässä nähdään kuinka susimaa on tällä, mutta ei vastustajakaan kyllä kovin hyvin vetänyt ja takaa tulee. Noin. Loppuskore mulla tässä pelissä 26 tappoa, 2 assistia, oisko 9 kuolemaa, että ei mikään, ei todellakaan mikään hyvin mennyt matsi. Siitä saadaan 60 tappoa PP:llä, kun siinä on silenceri. Noin, en tiedä mitä äijä teki. Siitä otetaan, noin, tätä ei kannata tehdä. Aina kun joku äijä menee tollain final standiin, niin ei ikinä kannata mennä puukottain sitä, koska kun sillä onkin Deadman's Hand, niin sitten sä kuolet siihen heti. Eli ihan vinkkinä, niin älkää tehkö tuota virhettä. Tässä tätä tappoa mä ihmettelen, ammun yhden kudin ja äijä tipahtaa heti. Kai siihen oli sitten ammuttu jo, mutta tässäkin tää näkyy aika tehokkaana tää PP. Että 2-3 kutia ja äijä kuoli heti. Sitten tästä näin double killit, winning killiksi. Otetaan sitä viimeinen dog tag ja lähetään menuun tästä aivan kohta. Tätä äijää en siis tappanut, mutta nää 2 kylläkin on nättiä kyllä. No ei nyt sentään. Kiitos, että kattelitte tän mun gameplay ja kuuntelitte mun ensimmäisen kommentaarin. Näitä tulee luultavasti lisää, jossa on muutaman peukun ylöspäin. Ja jos tulee peukkua alaspäin ja ei niin mukavaa kommenttia, niin saattaa jäädä viimeiseksi kommentaariksi. Eli kertokaa teidän mielipide, ettei tarvitse sitten kuunnella jatkossa, jos ette halua. Juu, kiitosta vaan, morjes.